Minä olen tosiaan uudessa asunnossa, johon en ole siis muuttunut kauas, ihan vain naapuriin, tai siis naapuriasuntoon. Ja tämä on paljon mukavampi asunto. Mä olen ihan iloinen, että tuli muutto tehtyä, vaikka muutto sinänsä on aina traumaattista. Mutta sen takia en ole tehnyt paljon ohjelmia niin videota kuin ääntäkään, joten tässä on nyt hienoa ohjelmasisältöä. Joskin, koska mä oon ollut muuttanut, niin mä en ole kauheasti ehtinyt miettimään mitään aiheita, niin sen takia tänään ohjelmassa neuroottikon päiväeväät. Elikkä, kuten tästä ja muista ohjelmista on varmaan aikaisemmin tullutkin selväksi, niin minulla on jonkin asteisia, suhteellisen vakaviakin henkisiä ongelmia, ja niihin olen hakenut aina silloin tällöin apua. Ja mä en ole koskaan kavahtanut, niin kuin joku ihmiset kavahtaa, kemikaaleja. Siis lääkärin määräämiä kemikaaleja. Lääkkeet on hyviä, ne on hyödyllisiä, ne auttaa. Joten nyt kun minä esittelen, ja älkää pelätkö, minä tästä ohjelmasta muuten teen mitään neuroottisuussepostusta, mutta minäpä esittelen, koska elämme yhä enemmän kemikalisoituvassa maailmassa, niin mitä minä nyt sitten otan? Ensin minä otan aamulla kaksi tällaista. Heti alkaa aamusta. Hauska lääke. Niin, ja nämä ovat muuten hauskoja lääkkeitä siitä, että jos näitä ravistelee. Kuulettekin varmaan, että näistä lähtee hauska helisevä ääni. Heti on hauskaa, kun syö lääkkeitä. Sitten syön aamuisin myös tällaisen. Okei, nämä ei ole henkisiin ongelmiin, nämä ovat allergialääkkeitä. Mulla ei ole todettu allergiaa, mutta jos mä otan näitä, niin mä pystyn hengittämään. Ja hengittäminen on mukavaa. Olen sen todennut ainakin itsestäni. En voi teidän puolestani sitten puhua. Okei, sekään ei ollut henkisiin ongelmiin, mutta koska nyt ollaan kemikaalien äärellä, niin käydään sitten läpi kaikki muutkin kemikaalit, koska mä asun yksin. Mulla ei kauheasti ollut viime aikoina myöskään varaa, niin mä en osaa tehdä ruokaa. Mä en osaa tehdä yhtään ruokaa, joten mä syön kaikenlaista epämääräistä. Niin senpä takia mä syön näitä. No, D-vitamiineja. Näistä. Kun ei nyt tule niin monipuolisesti syötyä, niin syödään sitten tällaisia. Sitten syön tällaisia. Omega-3. Ei röyhtäytä. Se on tietysti harmillista, koska röyhtäyminenhän se on hauskaa. Ja sitten syö vielä näitä. Nämä on oikeasti, ne on meal multiple. Näissä on niin kuin ihan kaikki mahdollinen, mutta ne on todella kuvottavan makuisia. Siis näitä ei pureksita, nämä vaan niellään veden kanssa, mutta nämä on silti kauhean makuisia. Joten ne täytyy ottaa silleen, että syö heti perään jotain mukavan makusta. Sitten tulemme iltaan, jolloin syön yhden tällaisen. Enemmän syön näitä 4. Mutta sitten mä sain voimakkaampia pillereitä, niin tarvii syödä vain yhden. Niin se oli jotain hienoa. 4 pilleriä. Tuleepahan ainakin lääkitty olla. Ja sitten syö vielä yhden tällaisen. Joten kyllä sitä mömmöä, kemikaalia ja sen sellaista piisaa. Seuraavaksi sitten jotain muuta. Minä voin näyttää, että nyt kun mä olen tosiaan täällä uudessa, niin mulla on tuolla, ehkä huomasittekin, mulla on tuolla valo. Kyllä on pro. Ja mulla on nyt vaan läppäri tässä, koska mä en ole vielä PC:tä jaksanut kaivaa, ja mä siirrän tämän pöydän muutenkin toiseen paikkaan. Mulla on tuossa läppäri, ja siinä on parempi näppis. Ja sitten mä laitoin toisenkin näytön tuohon viereen sillä teorialla, että no sitten mulla on tässä Hackintoshissa 2 näyttöä, mutta eihän tää jaksa pyörittää kunnolla 2 näyttöä. Kyllä sillä varmaan jotain kevyttä voi tehdä, että ehkä jotain kirjoitushommia tehdessä voi käyttää edelleen 2 näyttöä. Ja sitten mä hommasin myöskin tällaisen langattoman hiiren. Tietysti kun mä otin sen pakkauksessa, niin ensimmäinen asia, minkä mä tein, niin oli, mä tiputin sen lattialle, joten siinä on tuommoinen naarmu. Tuli heti ensimmäiseksi. Lahjakasta ja laadukasta, mutta eiköhän siinä kaikki tällä kertaa, seuraavalla kerralla. Mä muuten, mä jouduin sitten, mulla kävi pieni vahinko tämän koneen kanssa, mä jouduin asentamaan koko homman uudestaan. Niin
mä opin paljon uutta tästä Boings TV:stä, millä mä teen näitä videoita, niin siinä kun mä rakensin näitä uudestaan, joten kaikenlaista huimaa tulossa tulevaisuudessa, mutta se on vuorossa sitten, nyt on vuorossa